joskus noista Kinder-munista, suklaamunista. Olisiko ollut 90-luvun alussa tai jotain sinne päin. Ja nää on nyt semmoset, mitkä on säilynyt mulla. Että näistä on osa varmaan, niiltä voi puuttua jotain juttuja. Mutta tässä on nyt seitsemän näitä ja nää on kyllä niin kivat mun mielestä. Ja muistan silloin lapsena, kun näitä kerättiin ja näillä leikittiin sitten koulun jälkeen. Mä olin silloin itse ihan alakoululainen ja kavereiden kanssa sitten aina ulkona paljon just näillä kilpikonnilla leikittiin ja sitten niitä vaihdeltiin ja mitä kaikkea. Se oli kyllä hauskaa. Ja näistä tulee jotenkin niin semmonen nostalginen tunne. Toi on hauska mikä vesimelonia syö. Näillä oli myös jotkut ihan omat nimet kaikilla, mutta en niitä nyt kylläkään muista. Varmaan ne löytyis jostain tuolta netistä, jos tutkis, mutta en oo nyt lähtenyt katsomaan. Tämä on kyllä niin hauskoja, harmittaa, ettei oo sitä koko sarjaa sitten tallessa. Joo, tämmöset hauskat löytyi tuolta Jemmasta. Kiva kun kävit katsomassa.